Joo, tässä taas. No, Yhdysvalloissa se vapaa vyöhyke Chas, joka oli Seattlessa ymmärtääkseni, nyt vihdoinkin kai purettu, tai jotkut väittää, että ihmiset yrittää tehdä paluutakin sinne tai muuta vastaavaa. Tämä on mielenkiintoinen tilanne minusta. Joukko aktivisteja, tai kapinoitsijoita, mellakoita ja ryöstelyitä, tai miten nyt halutaan ottaa sitä, tulee ja ottaa no, ainakin 6 korttelin tilan haltuunsa kaupungista, miljoonan kaupungista, ja ajaa yhden poliisipiirin tai poliisiaseman poliisit pois, tai niitä käskettiin poistumaan, ne ei saanut vastustaa, pormestari teki niin. Ja sitten aloittaa sellaisen yhteiskuntakokeilunsa, tai rakentaa oman yhteiskunnan. No, siellähän tapahtui pari murhaa, muuta vastaavaa, ja jotkut sanoo, että kilvittömillä autolla vietiin tarvikkeita ja aseita sinne päin, poliisi ei saanut kaikkiakaan estettyä tai epäili tällaista. Ja tämä kokeilu oli sitten siitä jonkin aikaa, niin kuin tiedetään. Ja sitten lopulta se pormestari päätti, että nyt se on aika purkaa ja antoi poliisille ja viranomaiselle luvan niin kuin mennä sinne ja ottaa se pois. Tässä on vähän tietynlaisia juttuja, kuplia riippuu siitä, mihin sä haluat uskoa. Yksi kupla oli se, että pormestari lähti töihin vasta kun ryhmä aktivisteja oli jälleen yrittänyt tulla yhdelle yhteen paikkaan ja vähän vallata sitä. Mutta ne aktivistit teki sen paikan, missä se pormestari asui, sillä kadulla ja muuta vastaavaa. Että siellä teki häiriköintiä ja muuta vastaavaa. Siinä vaiheessa pormestari päätti, että okei, saa riehua muualla, mutta kun tuut mun kämppään, niin minä laitan viranomaiset, tai päästän koirat irti tässä tapauksessa. Ja viranomaiset sitten meni, ja no, pisti ne kaikki kuriin ja ajoi niin kuin pois sinänsä. Varmaan hemmetin monen määrän syytteitä, koska ne sadin ihmiset, niin kuin, kato, sosiaalinen media, kaikki ottaa kuvia. Luulen, että aika paljon ihmisiä on tunnistettavissa, jotka siellä oli. Ja luultavasti, no, niitä pistetään vähän, voidaan pistää syytteisiin varmaan. Tai no, en tiedä, voihan tämä poliittinen juttu olla, että ne päästetään irti. Sieltä on, kun vähän taustatukkia tutkitaan, niin pikkusen löyhä lainsäädäntö rikoksissa pidätetty ja on päästetty vähän vapaaksi vähän useammin ja siitä on tullut sellainen loputon kierto sitten. Mutta voi olla, että ne vähän nyt rupeaa rusentamaan pikkuhiljaa tätä. Toinen kupla vähän sanoi, että pormestari viivytti tätä tarkoituksella, koska ne ihmiset, jotka sinne meni sinne niin kuin uutta maailmaa rakentamaan, niin huomasi siinä seuraavien päivien tai viikon aikana tai muita, että hei, eihän tämä nyt oikein onnistukaan. Mistä me saadaan rahat muuta ja muuta vastaavaa? Pizzarahaa riittää vaan tietyn aikaa. Huomasi, että rikollisuus lisääntyi, niitä varastettiin kaiken. Kuka ei voinut, kun poliiseja kutsuttiin, niin niiden tulo estettiin ja muita vastaavia. Ja sitten siellä muutamia ammuskelua. Mainittiko, että siinä olisi mielenkiintoinen juttu, että oliko jotkut nuoret, se 16- ja 14-vuotias, jotka itse asiassa niitä ammutti. Jotkut sanoivat, että ne Sassin turvaviranomaiset ampuu sadoittaa luotia. Jotkut sanoivat, että 300 ammusta ammuttiin siihen autoon. Tosin nämä auton ryöstäjät, vaikka ne oli nuoria, niin ne oli autoryöstön tehnyt veitsellä uhaten. Eli joo, no, varhaiskypsiä kai tässä vaiheessa. Ne oli yrittänyt poliisia paeta ja päättänyt, että mennään Satsi-alueelle, mutta sitten kai paikalliset viranomaiset pelästy niitä ja ampui niin kuin auton seulaksi suurin piirtein. Joo, ja mainitinko, että ne oli mustia, kun menee 2 autoryöstäjää tai muuta vastaavaa, jotka siinä on, niin no, se siitä rasismin torjunnasta ja muuta vastaavaa. Joo, eli tässä vaiheessa kaikki niin kuin siellä Sassissa asukkaat tai kansalaiset, jotka oli, ne alkoi väsyä koko juttu, että ne näki, että eihän tämä toimi. Me ollaan luotu niin kuin tällainen, niin no, sosiaalinen media, vaikka ne yrittää pitää omaa kuplaa, niin pakkohan siellä muitakin kuplia on alkanut muodostua, puhumattakaan siitä, että onko niiden vanhemmat tai ihmiset ruven, hei, mitä siellä oikein tapahtuu, tai ihmiset yleensäkin, kun ne puhuu ja katsoo, että mitä ympärillä tapahtuu, että eihän tämä toimikaan. Ja sitten ne on väsynyt, mutta ne ei voi, kun niiden ideologinen kupla on niin vahva, ne haluaa oikein, ne ei voi myöntää tappiota. Eli tässä tapauksessa sitten pormestari lähetti poliisit ja viranomaiset ajamaan ne pois, niin ne pystyi saavuttamaan jonkinlaiset, me taistelimme vastaan, mutta ne ajoi meidät pois ja niin päin pois. Ja sitten menee takavasemmalle ja toivon mukaan ei ikinä enää puhu tästä tapahtuneesta, ne ihmiset. Eli tämä oli tällainen mielenkiintoinen yhteiskunnallinen kokeilu. Mutta aika sinänsä mielenkiintoista, että Yhdysvalloissa osa ihmistä haluaa oikeasti yrittää tätä. Ja niin kuin sanoin, ei tätä ole ihmiskunnan historiassa mitään uutta. Tällaista on aina tehty ja tullaan varmaan tekemäänkin jossain määrin. Siinä oli tullut niin kuin se valtatyhjiö täyttyy aina. Kysymys on millä.
odotan mielenkiinnolla, miten Euroopassa tämä toteutuu. Jo nythän, no, Ranskassa, Saksassa ja Ruotsissa ainakin, alkaa muodostua niitä no-go-zoneja, joissa on sen yhteisön, joka, ihmiset, jotka siellä asuu, niin niiden lait hallitsee jossain määrin. No, ja siitähän sitten tuleekin mielenkiintoisia tilanteita. Tässä nähtiin vain tällainen julkinen yritys sinänsä. Yleensä ne on selvemmin nähtävissä ja selvemmin näkyy seuraukset. Mutta pahempia on ne, jotka tekee sen niinku pikkuhiljaa hivuttamalla. Joten niistä muodostuu sitten lopulta niinku se, no, sellainen mini-yhteiskunta sinne, jonka tietää vaan kun menee. Varsinkin kun nykyinen valtamedia ei niin hirmuisesti puhu niitä. Kyllä se jossain määrin puhuu, mutta ei kovin täydellisessä muodossa. Ja tällaisia yhteiskuntia, kun muodostuu tarpeeksi paljon yhteiskunnan sisälle, no, jossain vaiheessa alkaa rajakahakat. Tässä kaikki. Jatko.